Kauheat hartiat ja helvetin iso ihminen. Tiedätkö mitä mulla kerran sanottiin Raumameren Johannuksessa, kun mä tappelin? Mulla sanottiin, että vittuilla sanoi, että onks sulla niinku semmos vaihtopaikka, missä on niinku, et niinku kapeat hartiat painetaan isoihin aivoihin. Teidän vittu kun taas se jutu, eiku vittu missä vittu tupis onkaan. Fiksu henkilö, hei. Mitä? Mä oon ihan helvetin fiksu henkilö, hei. Mitä? Kato, täytyy mun satana punnertaa tuossa noin 152 kertaa niin kuin mä äsken tein. Mä perkeleen kato punnertan tässä. Jos mä vedän satana uudestaan 150. Jos mä vedän satana uudestaan 150. Aloita oluen tohon. Aloita oluen tohon. Aloita oluen tohon. Aloita oluen tohon. Ja mä pistän uudestaan se sama mikä tänään tilanne on. Tätä nyt vittu kun satana haluat kuvata, niin vittu näin ihminen kärsii perkele. Kato näin itse. Satana vittu mä olen huumerma. Kato näin itse. Satana vittu mä olen huumerma. Nyt mun täytyy tämä sit tehdä. Kyllä sä tiedät satanan kameraa. Ele siis on nyt syssyttää. Ja. Joo. Ja. Joo. Teidän harta pössylote. Vittu kun taas se jutu, eiku vittu missä vittu tupis onkaan. Aivan löysä touhua. Vittu tää vammas touhua.